25 rokotteen mahdollisista haittavaikutuksista ei ole luotettavia tutkimustuloksia. Kuka tämän kaiken sitten maksaa testata lääkkeitä viattomilla lapsilla? Kuka semmoista väittää? Joku varastaa meiltä ja tappaa meitä. Niin kun mä tiedän kuka se on, niin mä hoidan sen. Yhtään sulle apua. If any of these pearls gets in the wrong hands... Erolan nimi! Minun nimeni! Viestinnän mukaan rotikka on kerännyt sinne. Voidaan miettää tää väliin. Niin, kyllä se siitä kato. Mä pyydän päästä irti, se on pieni lapsi, ei ole tehnyt mitään. Mitä varmaan tuntuu? Joo, musta on hyvä mennä.